Tässä on erikoinen paikka. Tämä on Sortavalasta 25 kilometriä etelään Pekan mäki, kutsuttu myös Ukko-Pekan riutta. Silloin oli Ukko-Pekka Svinhufvud presidenttinä. Ja tätä saarta on tutkinut Pentti Linkolan isä, Kaarlo Linkola, kasvitieteilijä. Ja hän on bongannut täältä sellaisen erikoisen kasviyhdistelmän lajiston, mitä meillä Suomessa eikä tuollakaan monin paikoin ole, mutta näillä eräillä riuttavuorien rinteillä siellä on lajeja, jotka esiintyy normaalisti vain Lapissa, vaikka tunturikiviyrttiö ja mitä hitsi, kalliosirkun jyvä ja niin poispäin. Ja sitten on taas Venäjän itäisten arvojen lajistoa, niin kuin hietaneelikka ja vaikka kylmäkukka, jota Suomessa ei ole luonnonvaraisena myöskään. Ja sitten taas on eteläisiä lajeja, joista nyt tuolla seudulla on vaikkapa yllättäen kangasvuokko, niin se ei olekaan itäinen laji, mutta se on Suomeen tullut lännestä ja sitä tavataan näissä maisemissa. Ja sitten jos on puita, siinä on poho. Vielä isompi näyttö sinulle. Ja tuossa vasemmalla on lehtoukohattu, joka on tuolla rehevillä mailla, saarilla ja mantereilla erittäin yleinen. Se kasvaa miehen mittaiseksi, se on leinikkeihin kuuluva laji. Ja Suomessa sitä esiintyy suunnilleen kahdessa paikassa, että tuolla se on yleinen. Meillä on Tohmajärvellä ja Kiteellä on kaksi tämän lajin esiintymää. Ne on molemmat luonnonsuojelualueiksi sitten tehty, ne esiintymät. Oikealla on ihan tavallista kamaa muuten, paitsi että jos joku luulee, että tuo ylempi kasvi on päivän kakkara, niin se ei ole kyllä päivän kakkara, vaan se on tuo merisalmio, joka on Laatokalla esiintyvä jäänne jääkauden jälkeiseltä ajoilta, kun Laatokka oli yhteydessä Itämereen vielä 8000 vuotta sitten. Sen jälkeen se erkan, ja tämä jäi sinne niin kuin erilliseksi lajiksi esiintymään. No keltamaksarouho on ihan tavallinen tuossa alla. Tässä on esimerkki niistä vanhojen suomalaistilojen hirveän kauniista kukkapelloista, niityistä. Pellot saadi lähellä Impilahteen Jaatisen tilan kukkaniitty. Tuollaisia näkymiä Suomessa aika vähän enää nykyään näkee, että tehometsämaatalous on näitä tällaisia näkymiä poistanut. Tuolla niitä on vielä jonkun verran, mutta sielläkin ne hupenee pikkuhiljaa. Sanopas Pertti muuten se, että minkä takia tuolla on noin rehevää, että se on tätä siellä on lehtokasvillisuus vielä. Tuossa, sehän on tämä Sortavalan lehto. Kasvillisuusvyöhyke, siellä on niin paksut humusmaat kertynyt jääkauden jälkeen. Jääkauden jäätiköt ruoppas maata ja jäi tuonne saariin ja sitten siihen Sortavalan ympäristöön. Siellä on jopa kuulemma, väittää eräs tutkija, että 5 metriä paksuja humuskerroksia, jota mä en usko, että siellä niin paksua humuskerrosta maaperässä voi olla, mutta ehkä on. Mutta siellä on todella rehevää. No, tässä on taas toisenlainen karusaari, mutta on hieno. Kojonsaari, ja tämä kuuluu muun muassa niin kuin edelliset saaret kaikki siihen Laatokan kansallispuistoalueeseen. Ja tämä on suosittu virkistysalue noiden hiekkarantojen takia. Sitten on tuollaisia korkeita kallionmäkiä, jotka suojaa tuulilta. Ja tuolla viimeisen niemen takana oli suomalaisten aikaa kesäravintola toimitsi. Tämä on ihan mahdotonta. Nyt täytyy lisätä vauhtia. Tuossa on yksi kaunis kasvi rannalla Kojonsaaressa. Tämä on yleinen herneen sukunen kasvi, merinätkelmä. Tätä Suomessa ei ole muuta kuin merenrannikoilla, paitsi yksi poikkeus Saimaan puruvedellä. Yhdessä saaressa on yksi esiintymä, muutama yksilö tätä lajia. Ja sitä tiedetään, että mitä ihmeestä sinne on joutunut. No, kasvitta leviää tuulten ja vesien mukana ja lintujen mukana, että jollakin sillä tapaa se on sinne puruvedellä nyt sitten ilmestynyt. Ai niin, tuossa on se valkoselkätikka, Taskisen kuva, joka oli hakannut siellä siihen yhteen puuhun ne ruokailukolot, josta se toukkia nappaa. Tämäkin on Taskisen kuva.
Ja tämä laji on myöskin tuolla siellä täällä esiintyy kolonioita Laatokalla. Suomessa sitä ei makean veden järvillä ei esiinny laikkaan. Merellä kyllä, mutta ei makean veden alueella, niin kuin nyt Laatokalla sattumoisin on. No, tämä ruskealla marmorilouhos oikeastaan, no onhan tämä mielenkiintoinen geologian kannalta kohde, ja siellä edelleen louhitaan marmoria. Ja monia Pietarin palatseja muuten rakennettu, joissa on käytetty tätä ruskealla marmorilouhokselta kotosi olevaa kiveä. Se on Karjalan toiseksi suosituin turistikohde. Niin, siellä on nykyisin. Tuohon aikaan, kun mä oon tämän kuvan ottanut, siellä ei ollut sitä. Siellä on sellainen niin kutsuttu marmoripolku, joka kulkee sen marmorilouhoksen ympäri, ja siellä olevan avoveden, siellä on muodostunut sinne Kaivosonkalaihin järvi, ja siellä on sitten suosittu hienosti, hyvin tehty luontopolku niin kuin tästä geologiasta. Se on niin kuin harvinaista Venäjällä, että on hyvin tehty luontopolku. Joo, 90 000 kävijää oli toissa kesänä. No tuossa on se, siellä louhoksessa oleva vanhojen kaivosonkaloiden veden täyttämä järvi. Sieltä voi vuokrata veneitä ja käydä soutelemassa ja niin poispäin. No, tässä on nyt se kangasvuokko, ja tämä on tosiaan, useimmat ihmiset ei tiedä, että tämä ei ole tullut idästä, niin kuin kylmänkukka, joka on saman näköinen vähän se. Niin tämä on tullut lännestä meille Suomeen levinnyt, ja tämä kuva on, no tämä on jostain, en muista, taitaa olla kannaksen puolelta, joo. Mutta sen itäisin esiintymä löydettiin, maailman itäisin kangasvuokan esiintymä on Kurkijoelta. Sieltä löytyy. Yksi kasvitieteilijä sen sieltä bongassa, siellä käytiin katsomassa kuvaamassa. Tämä laji on yleistynyt Suomessa. Tämä kuva on aika vanha, siinä on haapaperhone. Ja se meillä nimensä mukaisesti on alun perin vain parhaissa haapalehdoissa esiintynyt. Nyt se on yleistynyt ja tuolla se oli aika runsas. Lintumiehille olisi tunnistettava, mutta kuvan laatu on vähän huono tässä. Joo, se on tikka. Se on harmaapäätikka. Joo, harmaapäätikka. Ja tuolla oli yllättävän tiuhasti noita pesiä löytyy verrattuna Suomen luohon. Että siellä harmaapäätikallakin on näitä kivoja haapalehtoja ja muita elinalueita. No, tämä laji on meidän levinnyt tässä 1900-luvulla kannaksen kautta. Onko tuolla puutteja? On, kyllä. Ei ole kukaan sairastunut pahasti, vielä soutureissulla ei ole sairastunut kukaan vielä pahasti. Ei ole sairastunut, mutta on kaivettu punkkuja pyllystä esimerkiksi kyllä joltakulta. Metsäkaudessa levinnyt meille hiljalleen Suomeen tuolta kannaksen kautta. Ja sitten tämä riesa on siellä ollut varsinkin ennen vanhaa, niin kun retkeisiin, niin yleinen. Tässä on Puutsaari, on syttynyt tulee. Ja tuossa saaressa on Valamon luostarin sivuskiitta, jota tämä palo uhkasi, mutta se sammui sitten ukkosmyrskyssä ennen kuin se poltti sen pilas sen luostarin sivuskiitan. Ja me kun mentiin tonne, niin mä sanoin meidän venäläisen matkanjohtajalle, kun niillä veneillä oltiin, että hei, maihin minä haluan kuvata tuota paikkaa. No kun me mentiin tuonne rannalle, siellä istui 5 miestä kalliolla. Ja niillä oli siellä pieni käsipumppu ja muutama 10 metriä letkuun, ja ne veti tupakkaa sinne. Ei tämä nyt kannata, ei tästä tule mitään näillä vehkeillä, että ei sammutita. Mutta sitten tuli seuraava kova ukkossade ja se sammutti tämän palon. Ja tämä on yleistä, mikä tämä on myöskin sieltä samasta saaresta, Puutsaaressa. Näitä me ollaan sammuteltu noilla retkilläkin joskus alkavia, että kun eläinen lähtee leiristä, niin eihän se sammuta nuotio. Se jää palamaan, ja jos tuuli lietsoo sen metsään, niin sit se on sillä selvä. Niitä on ollut paljon. Tuossa on yksi tapaus, sännihiekkojen vuota. Siinä on vaan maapalona päässyt etupäässä, että metsä vielä on säilynyt suurta tosiaan hengissä. Mutta se on tälle otukselle niin kuin oikein kiva. Kiva, että on metsäpaloja. Tämä viihtyy ja runsastuu. Tämä on kylläkin Suomessa kuvattu. Jantusen Juha kuvannut, mutta näille kokouksille siellä on elintila.